harjoittaja, taivas ankara. Kun somppakin rallalla rallalle, sun somppakin rallalle. Ja sota opin harjoittaja, taivan ankara. Moro, se on Matti taas kanavalla. Te ette varmaan näe meikäläistä, mutta mä näen teidät. Tän jakson ja muutaman seuraavankin jakson aiheena on tarkkaampuen naamiointi ja maastouttaminen. Näissä jaksoissa mä tulen kertomaan oman näkemykseni siitä, mitä tarkkaampuen on huomioitava naamioinnissa ja minkälainen on hyvä naamioasu. Siinä sivussa mä myöskin valmistan sellaisen pitkästä tavarasta ja lisäksi esittelen jatkoisissa muutaman hyvän tai huonon vaihtoehdon, jotka löytyy suoraan tuolta marketista tai no vähintään alan liikkeistä. Ensimmäisenä kuitenkin aloitetaan teoriapläjäyksellä jo perinteeksi muodostuneella tavalla. No niin, naamioinnin perusteista. Naamioinnin tarkoituksena on sulauttaa ympäristöön sekä antaa valheellinen vaikutelma siitä itse kohteesta, joka halutaan siis naamioida. Ja tämä tapahtuu käytännössä huijaamalla sitä tarkkailijan silmää vähän samaan tapaan kuin meikkaamisella tai maskeeraamisella. Jotta me kyetään sulauttamaan tai luomaan väärä vaikutelma, ja ennen kaikkea sulauttaa, niin meidän pitää tietää, mikä lähtökohtaisesti paljastaa sen kohteen sille tarkkailijalle kaikista helpoimmin. Ja oikeastaan kaikista helpoin tai tärkein paljastava kohta on väri. Väri, joka poikkeaa olennaisesti ympäristöstä. Ja tästä esimerkkinä nyt tietysti vaikkapa huomioliivit tai no, hirvimettäläisen oranssit naamiovaatteet tai oranssi metsästysliivi, niin mikään tuskin poikkeaa sen enempää ympäristöstään ja siinäpä mainio esimerkki. Sen jälkeen tulee muoto, eli ihmissilmä poimii ympäristöstään äärimmäisen helposti semmoisia itselleen tuttuja ja symmetrisiä muotoja. Tämmöisistä tyypillisistä itselle tutuista muodoista on varmaan tyypillisin tommonen nimenomaan ihminen, eli 5V:tä, eli kainalot, jalkoväli, tuo pään ja hartioiden muoto sekä sitten U, eli kallon muoto, joka yhdessä näiden 5V:n kanssa on varsin tunnistettava ja helppo kohde ihmisen silmälle poimia maastosta. Lisäksi ihmissilmä poimii mainiosti semmoisia selkeitä symmetrisiä muotoja, kuten keppi tai neliö, ympyrä, tämmöisiä tyypillisiä geometrisiä muotoja. Luonnossa niitä ei luonnostaan ilmene, joten ne erottuu maastosta hyvinkin helposti. Ja näitä muotoja on kyettävä naamioinnilla häivyttämään. Sitten pinta. Materiaalipinta on sellainen ominaisuus, joka saattaa esimerkiksi heijastaa valoa tai muulla tavoin näyttää kiiltävältä maastossa, jossa lähtökohtaisesti ei ole juuri muita kiiltäviä pintoja kuin ehkä joku veden pinta tai muuta vastaavaa. Sitten on suunta. Suunta tarkoittaa sitä, että jos ympäristössä puut, heinä, muu vastaava kasvaa pääsääntöisesti pystysuunnassa, niin sitten yhtäkkiä jossain on vastaavia
vaikkapa oksia tai heiniä tai muuta vastaavaa, niin kasvaa päinvastaisessa suunnassa vaakatasossa. Se herättää kiinnostukseen ja vetää kohteeseen huomiota. Sitten on varjot. Eli leuan alus, silmien aukot tai silmien painanteet, nenä, ylipäätään, jos päähine muodostaa varjon esimerkiksi lippalakki, niin varjo peittää naamaa ja tuommoiset synkät, tummat kohdat vetää puoleensa huomiota, tai ne on ainakin helpommin bongattavissa maastosta. Sitten on, mennään tekniikan puolelle, niin infrapunaheijastukset, eli materiaali, joka ei samalla tavalla kuin luonnon materiaali heijasta sitä infrapunaa, niin se sitten valon vahvistimessa joko näyttää tavallisesti tummemmalta tai mustalta, tai vastaavasti sitten niin vaalealta, hyvin kirkkaalta valkoiselta ja loistaa kuin kynttilä. Sitten meillä on lämpö. Mennään vielä pitemmälle tekniikan puolelle. No, lämpönaamiointiin mennään myöhemmässä vaiheessa, mutta se on ennen kaikkea nykyään otettava huomioon naamioasuissa sekä maaston käytössä että muissa toiminnoissa. Sitten ei niin naamioasuihin liittyviä asioita on ääni, mutta ääni, liike tai haju. Siinäpä oikeastaan noin keskeisimmät paljastavat tekijät, jotka naamioinnissa on otettava huomioon. Sitten mennään kohta kohdalta vielä näitä asioita eteenpäin. No niin, sitten syvennetään noihin lueteltuihin aiheisiin vähäsen ja aloitetaan väristä. Eli värin pitää tietysti naamioituakseen niin sulautua siihen ympäristöön, jossa toimitaan, johon on tarkoitus sulautua. Ja käytettävät värithän riippuu täysin siitä ympäristöstä, vuodenajasta ja kasvillisuudesta tai sitten sen puutteesta. Otetaan esimerkkinä nyt vallitseva vuoden aika, eli talvi. Mitä värejä talvella tulisi suosia? No, jos Suomessa ollaan tavallisena vuonna, niin valkoinen taitaa olla se pääväri, eli lumi. Ja se on tietysti asusteissa vallitsevana, mutta pelkkä viti valkoinen ei yleensä tule tietenkään, ei pelkästään riitä, vaan lumen seassa on likaa, on varjoja, on myöskin kasvillisuutta, muuta vastaavaa, joten siinä ohessa käytetään tumman harmaata. Sekä tumman vihreätä. Tumman ruskea voi myöskin tulla kyseeseen, mutta havupuustoalueella niin tumman vihreä on pääsääntöisesti yleisempi. Sitten kevät on kohta käsillä, niin silloin olettaen, että lumet on jo sulaneet, niin vallitseva väri on beige tai beessi, koska kaikki ruohot on vielä kuivia, ei lähtenyt kasvamaan, ja syksyllä lakastuneet lehdet on maassa, näin edespäin. Mut joka tapauksessa beessi on ehdottomasti se vallitseva väri tuolla maanpinnan tasolla, johon siis halutaan pääsääntöisesti maastoutua. Sitten tulee ruskea, juurikin noista pudonneista lehdistä sekä puurungoista, oksista, sen sellaisista. Mutta sitten, koska kevät on käsillä, niin pikkusen rupeaa mahdollisesti
vihertämään, ja erityisesti vaalean vihreä on suosittava tehosten väri. Sitten kun koittaa kesä, niin hieman ympäristöstä riippuen, niin vallitseva väri on joko beessi, eli beige edelleen, tai sitten vihreä. Eli joissain ympäristöissä on edelleen kesälläkin niin ruskeita ruohiheinää tai muuta kasvillisuutta, ja toisissa ympäristöissä sitten vihreä voi olla vallitsevana, eli maan pinnassakin kasvaa semmoista lehtikasvustoa, joka on sitten vihreätä. Sitten on ruskea, mutta mustaa sellaisenaan kannattaa välttää. Mustaa vastoin, sanotaanko yleistä väitettä, niin sitä ilmenee maastossa, mutta sitä ei ilmene varsinaisesti värinä muuta kuin ehkä koivun kyljissä, vaan se ilmenee varjoina. Ja näin ollen se varjo aikaansaadaan naamiasuissakin sillä 3D-ulottuvuudella, eli asialla, johon palataan myöhemmin. Syksyllä vallitseva väri voi edelleen olla joko beige tai ruskea. Ja tumman vihreä. Joissain oloissa tosiaan tietysti ehkä jotain ruskan värejäkin, mutta pääsääntöisesti ruskeilla pärjätään vallan mainiosti. Ja niitä sanotaanko vuoden ajalle olennaisimpia värejä saadaan sieltä luonnonmateriaalin lisäämisestä siihen naamioasuun. Sen takia on suotavaa, että perusväritykseltään semmoinen 3 vuoden ajan naamioasu on pohjaväriltään aika lähellä beessiä, ja sitten siinä on sanotaanko semmoisia vaalean rusehtavia, vaalean vihertäviä piirteitä. Vältetään kovin tummia sävyjä vihreästä tai ruskeasta, koska niitä on sitten vaikeampi piilottaa esimerkiksi keväällä tai syksyllä, ja ne saattaa sitten paljastaa ja poiketa siitä ympäristöstä tarpeettomasti. Ja niin kuin tuossa jo vähän viittasinkin, niin väritystä suunniteltaessa on huomioitava, että mille tasolle me ollaan naamioitumassa. Eli ollaanko naamioitumassa maan pinnalle, vai sitten seistäänkö me, vai mikä on se, mille korkeudelle. Ja tosiaan niin luonnon materiaalilla paikataan niitä puutteita, mitä sitten tarvitaan siihen ympäristöön lopullisesti sulautumiseen. Näin, se väristä. Mitenkä sitten naamioidaan muoto? Eli otetaan nyt taas perusjantteri. Joka paljastuu tuolla luonnossa nopealla vilkaisulla maastoon. No, ensimmäisenä tietysti materiaalilla. Materiaalia käyttämällä me halutaan rikkoa tuo hartialinja, eli yhdistää tuo pään ja olkapäiden muodostamat veet sekä loiventaa sitä kallon muodostamaa uut. Lisäksi me halutaan rikkoa tai poistaa nämä kainalon V-malliset koloset, ja mahdollisesti, jos me halutaan naamioitua kokonaisuudessaan, koko vartalon mitalta, niin sitten myöskin jalkovälin V-tä halutaan rikkoa. Hyvä. Tällä me saavutetaan jo varsin hyvä lopputulos niin, että me ei erotuta ihmisenä. Kuitenkin, jos meillä on tämän mallinen olento liikkumassa tuossa maastossa
tai jopa paikallaan, niin se silti vetää huomiota puoleensa, jos se on tasavärinen. Väriä hyväksikäyttämällä saavutetaan se, että korostamalla esimerkiksi yhdellä tai kahdella erilaisella tai kolmella värillä niin tiettyjä osa-alueita niin, että me rikotaan tuolla värillä sitä olemassa olevaa muotoa, vaikkapa tuolla tavalla katkotaan niin sanotusti raajoja, eli noin ikäästi vähän tummempaa ja vähän vaaleampaa. Niin saadaan aikaiseksi se, että me ei enää näytetä ihmiseltä, vaan epämääräiseltä laikulta tai sanotaanko, sulaudutaan siihen ympäristöön sillä tavalla, että meitä ei tunnisteta enää ihmiseksi, vaan ollaan semmoinen löntti tai useita lönttejä, vaikkapa noin. Ja näin ollen niin meitä on paljon vaikeampi havaita. Tällä tavalla käytetään väriä muodon rikkomiseen. Ja värien käytössä on huomioitava siis myös se, että niiden värialueiden, joita käytetään naamioasussa tai naamioinnissa ylipäätään, niin niiden täytyy olla kooltaan riittävän suuria, jotta ne ei puolestaan sitten kauempaa tarkasteltuna muodosta taas yhtä suurta yhtenäistä lönttiä, vaan että ne rikkoo sen muodon selkeällä tavalla. Samalla tavalla sitten, kun meillä on esimerkiksi kivääri, joka on oman selkeä kokonaisuutensa huomiota herättävä muoto maastossa, niin mä otan nimenomaan värityksellä ensinnäkin katkaista se pitkä muoto tuolla tavalla. Eli valkoiset alueet ehkä näkyvämmin ja sitten tummalla alueella niin katkotaan se kokonaisuus ja sen lisäksi sitten lisätään materiaalia, joka rikkoo sitten sen lopullisen muodon ja näin ollen päästään eroon siitä kiväärimäisyydestä. Kerran kuolemme ja meidät haudataan, niin sodan torvel soitetaan ja hauta lammutaan.